Tigrulla on tommonen joku derppitykki. Mitä ihmettä? Kai se nyt jonkun vähän paremman voisi laittaa siihen. Ehkä se tykkää isosta panoksesta. Oi voi. Toi näyttää hirveen pieneltä toi tankki, kun sillä on toi pikkutykki. No. Tää vehe kyllä tuntuu ihan joltain Saksa Medicalta. Sen verran hidas vyö. Mä kyllä muista olis mun lamppuu tässä. No, eikä se kohtu oma, kun tulee kuullaan naamari. Pääsen tästä joko. OP-asemiin. Sitten vaan ohtamaan, että tulee liikuhihnalta kavereita. Täällä ei näy kettä. Ai, täällä on komeetta. Kavereita. Komeetta tossa. No, on mennyt läpi. Hevit lähti karkuun, kun mä pääsen tonne päin kohden. Ei tullut ketään. Täällä on. No, mä tuun sinne. Noi pitää nyt mun selää. Mä sivuun. Yritän nyt länkkää vähän täältä. Niin. Ei, komeetta, mitä on? No, mä sitten nähtiin. Apua, se tulee flänkkäämään. Eikö törmäs seinä? Feil. Jaha, mulla oli pieni vastaanotto taas. Tää komentta ei ole kyllä ihan paras pelaaja, mutta... Mä käyn sääliksi. Toivottavasti mä menen pitää mun takaa. Miten noi ei oo tappanut mua vielä? AI:ssa kiertää. Auttakaa nyt vähän pojat. Noin, kolme tappoa. Monta mulla ei neljä vaunua ampu mua tuolta. Mä olin ihan keskellä kenttää räkättynä ja selvisin hengissä. Jaa. What? Ne olisit vähän aika hyviä. No tää joo. Tää vihollistiimi kyllä näyttää olevan tosi hyvä. Ai mulla XVM ei nyt jostain syystä toimi. Mä en päivittänyt sitä äsken. Joo, en näe osaa pelata ollenkaan. Ei näkään. Pryhyn vaan, kaverit. Tarvi vielä kolme osumaa. Älä nyt kaikkia tapa. Pitäis olla täältä vielä. Vaan. Yrittääkö tuo kaveri? Se on puhoeen. Ei ne ehtii kuolla ennen kuin mä pääsen. Menis nyt piiloon, kaverit. Mä oon kato biistannut täällä nää kaikki. Älä nyt niistä enempää. Mun pakko tappaa toi Tigerpeg, kun se ois mut ampunut. Sä saat noin ottaa kyllä vapaa. Noni, kaks enää. Yks vielä. Joo. Noni, se oli siin. Noni, mä oon tulos päälle. Päät kovaa vauhtia. Taasko skiilattu? Melkein topkani ois tullut. Ja mulle ois, tai jos mä oisin saanut, ois tullut. Kestiks toi hyvin? No todella kesti, todella kesti. Kolisi vaan. Mutta ehkä ne ei vaan ihan ollut parhaimmissa ampuma-asemissa. Mä sais Steel Wallin komeetalla. Joo. Otimme 14 painoista vastaan tässä. En mä kyllä hirveesti nyt.
Sieltä tuli 300 tonnia passia. No, no, no.